Moni pitää Sebastian Tynkkystä nollana, mutta Sebastian Tynkkynen itse pitää itseään tuplanollana. Tämä on suhteellisen yllättävää, koska ainut tupla, minkä olen itse koskaan yhdistänyt Sebastian Tynkkysen, on tupla B. Mutta häneltä tosiaan tuli tällainen pidempi päivitys europarlamentaarikkona. Ja hän tosiaan selitti voimakkaasti siitä, että kun hänestä levitellään tällaisia tverinkuvia, että miten oikeasti hän oli Supon salainen kaksoisagentti. Ja luonnollisesti me nähdään tässä heti se, että kun perussuomalainen sanoo, niin heissä on aina ehdoton luottamus ja luotettavuus ja syyttömyys olettama. Että kun persulla on tekosyy, niin se tekosyy pätee, oli se tekosyy miten heikko tahansa. Ja tässä meiningissä tosiaan niin itse luonnollisesti olen vähintään jossain määrin skeptinen. Vähän samoista syistä kuin Arhinmäki, eli me tiedetään, että vielä noin vuosi sitten Sebastian Tynkkynen selitti, että miten hän oli ollut naivi näiden Tverin reissujensa kanssa. Miten hän on voinut olla naivi, jos hän on ollut Supon kaksoisagentti. Ja tämä itsessään herättää sen, että maistuu kovasti mitigoinnilta. Mitigointi taas aina maistuu syyllisyydeltä. Eli siinä vaiheessa, kun poliisikuulustelussa on tyyppi ja sen tarinat muuttuu, se on todella epäilyttävä, jos tyyppi yrittää pestä itseensä syyttömäksi. Samassa yhteydessä, kun sen tarina muuttuu, niin me ymmärretään, että se muistuu tältä vielä enemmän. Ja tämä asia pahenee vielä, jos tätä lähtee miettimään eteenpäin. Eli esimerkiksi otetaan tuommoisia aikaisempia juttuja, missä me puhutaan tämmöisestä Suomen Kuvalehden tyyppisestä journalismista, joka varmistaa faktansa varsin hyvin. Niin näissä yhteyksissä sitten on tullut esiin se, miten Sebastian Tynkkynen on ollut tosi avoin siitä, että häneen on kohdistettu informaatiovaikuttamista. Ja tässä yhteydessä nousee esiin se, että Supon normaali reaktio on ottaa yhteyttä niihin ihmisiin. Mutta se ei ole suinkaan se, että ole meidän agentti, vaan se on se, että sä oot vähän niin kuin epäilyttävä toimija meidän silmissä. Ja tää on vähän semmoinen, mikä näissä Tverin kuvissa kieltämättä maistuukin. Elikkä se Supon kontakti, niin se ehkä jossain Sebu puheissa saattaa vääntyä muotoon, että minä olin salainen agentti, mutta oikeasti se oli lähinnä, olin Supon silmissä riskitekijä. Ja tämä jotenkin niin kuin lietsookin sitä, että tässä nyt tilanne vaikuttaa olevan hyvin paha. Mutta sitten tietysti, kun me mietitään tätä Sebastian Tynkkysen menneisyyttä, niin kuoppa tuntuu vaan kaivaantuvan, eli muistetaan se, että Tynkkynen on ostanut esiin sen, että Supo on ottanut hänen yhteyttä vasta tämän Tverin matkan jälkeen. Ja kukaan tuskin nyt voi proaktiivisesti olla Supon salainen agentti ennen kuin Supon kanssa ollaan juteltu asioista. Eli ensin hän on käynyt Venäjällä ja vasta sitten hän on kohdannut Supon, mutta ilmeisesti Deleuze Norean ja yli 88 kilometrin tuntinopeus ovat Sebastian Tynkkyselle arkipäivää. Emme ajattele riittävän neliulotteisesti. Näin on pakko olla. Ja me niin kuin nähdäänkin se, että itse asiassa me voidaan olla melko varmoja siitä, että Tynkkynen on hyvinkin mahdollisesti Venäjän kukkarossa ollut, koska hän on itse yrittänyt kovasti poistaa ja saada tyhjäksi tämmöistä yhtä videota, jonka hän teki heti Tveristä poistumisensa jälkeen aikana, jolloin tämmöinen Fixit-projekti oli iso osa tämmöistä venäläistä hybridivaikuttamista. Ja silloinhan tietysti, jos sanoi hybridivaikuttaminen, niin sehän oli hirveää vasemmistolaista salaliittoteoretisointia, vähän niin kuin niistä Putinin trolleista puhuminen. Mutta jos mä lopetan puhumisen ja mennään katsomaan, miltä näyttää se, kun Venäjän vastainen agentti tulee Suomeen salaiselta agenttireissulta. Kuulostaako siltä, että toistetaan Venäjän propagandaa vai Supon? Päätä itse. Morjesta, tervetuloa. Ja tällä hetkellä ollaan siinä tilanteessa myöskin Suomessa. Suomessa puhutaan kansanäänestystä Fixitin puolesta.
Ja nyt tällä hetkellä, vaikka se on ollut vasta muutaman päivän se allekirjoitus, niin on ollut allekirjoitettavana jo 10%, ollaan saatu siitä nimimäärästä, mikä tarvitaan. Ja toivotaan, että myöskin Suomeen saadaan tämä kansanäänestys. Ja me halutaan lähettää tänään aika selvä viesti komission puheenjohtajalle Jean-Claude Junckerille siitä, kuinka me halutaan EU ilman näitä tähtiä, eli me halutaan nämä kansallisvaltiot sieltä poissa. EU pitää purkaa ja sen sijaan pitää rakentaa kevyemmän yhteistyön muoto, missä niin kuin nämä kansallisvaltiot ei pääse EUn kautta alistamaan tai pakottamaan toisia mihinkään. Tarvitaan semmoinen yhteistyöfoorumi, missä jokainen voi olla vapaaehtoiselta mielekkäältä pohjalta mukana. Ja meillä on tosiaan täällä EU-lippu mukana, niin voitaisiin siirtyä leikkaamiseen ja jokainen, joka haluaa, niin saa itse tulla leikkaamaan vaikka yhden tähden täältä poissa. Meillä on täällä saksia mukana. Kuka haluaa leikata Britannian tähden pois? Voin ottaa Suomen tähden, voidaan kuvitella, että mikä maa on mikäkin.